Äijät, me ollaan takas täällä Late Nightmaresin kanssa. Tilatkaa kanava, tykätkää. Kello päälle. Niin, mennä eteenpäin. Eli. Mä jäätiin jonnekin tämmöiseen paikkaan. Joku talon sisälle mentiin viime episodissa. Nyt on joulukuu, niin muistakaa olla kilttejä. Tai joku kaupunki, tää on joku kaupunki, aika bängeri. On tää aika hieno näköinen. Miksi löi sitä takkia? Tiedätkö, kun se löi sitä takkia, mä voi olla 100% varma, että se on siksi. Mitä täällä on? En mä voi kiipeä tätä. Jos tää olisi siksi, niin eikö sillä olisi niitä supervoimia, mitä se saisi tää akalta tai jotain? Vähän pitkältä tyypiltä. Okei. Ei se huutaa noin kovaa. Ja anteeksi, mikä oli tän idea? Hei! Ui, mitä? Mä en voi auttaa häntä. Siksi sä oot ihan kauhean kauheasti. Sä et oo enää niin tyylisen näköinen. Sä oot nyt aika siistin näköinen, kun sulla on tommonen bängeritukka. Sulla on kuttis aika bängerilouki. Jos sä oot siksi vieläkään. Alright. Okei, mennään ylös. Hyvä tyttö. No mä luulen, siellä on joku hirtetty. Mä vaan asutaan joku äijän talossa näköjään mennään. Uis, vitsi. Oho, televisor. Telefon. Oi, mikä on niin huonoa siinä telkkarissa, että te ehkä tykkää. Laita se telkkari pois päältä. Se on se käytävä. Mä oon täällä. Me ei olla oikeeta. Siis tää on vaan siinä telkkarissa. Mikä ihme tää on? Siksi mitä ihmettä jos tapahtuu? Siksi oot niinku ihan paras tyyppi tässä koko pelissä, vaan pahalla tälle pussukkaverille, mutta sä oot vaan siistimpi. Eikö se pitäisi olla teknisesti paha, jos sillä oli ne supervoimat vai mitä vittua ne olikaan? Okei, onks tää koulua? Tän chapterin nimihän oli School. Niin tää on niinku ykkösessä. Kato sillä on palloa. Minäkin on palloa. Ei vitsi, se on ihan sokeessa sitten palloa matkasi. Alright. Mikä on pahin mitä voi tapahtua? Oh my god, jos tuo on joku, tuo on pakko olla joku hirviö täällä, mä oon... Ei vittu, toi joku M. Mä en oikein tiedä, haluanko mä mennä tohon. Onko täällä ketään? Hui saatana, et saatana olta tölkkiä, mä oikeesti säikään sitä vittu. Mä pelottaa pieninkin äänen, että tässä joku nainen tulee jostain. Hei, itse se ottaa niitä tavaroita, se on niin hassun näköinen tuo siksi. Ei itse kinkkulet. Haluaako nainen pallon? Does she want a ball? Ei se halua siksi siihen. Pallo.
Ei kun taulu takana on huone, miten fucking mä niinku teen. Noin. Juu käypi. Mennään. Ja tässä on joku torturehuone. Ja tuo lattialuukku tuossa. Siksi tuu mukaan. Okei. Mulla ei vieläkään mitään valojuttua, kun sinulla on se silkeri. Mie en näe niinku mitään. This is gonna be a long day in Little Nightmares koulu. Vitsi mä melkein putosin. Eikö muhan pitää puhuta. Siksi. Tolis. Siksi auto tuo. Siksi on mun lempihahmo tässä pelissä Lodi. Pussukkaa ihminen. Mikä tää tyyppi on, millä mä pelaan. 100 tylsä. Miksi mä voi... Noniin. Ei. Tässä tulee joku jahtaus kohta varmaan, mutta en mä usko. Oi saakeli. Oh my god. Äkkiä piiloon. Tule. Eikö tämmösen achievementti? 26. Onko mä kanssa laittanut 26 kertaa kuttunut sitä? Ei mut. Siksi nyt heti paikalla tänne. No eikö kuulu? Minun pitää tyttöystävää käydä hakee. No hyvä tyttö. Lähdetään suurille matkalle tässä kauheassa koulussa. Siksi. Siellä on koulureppu, jota minä en voi ottaa käteen. Voi saatana. Miksi on skiddoja edes oloksussa? Että ne on muuten pitkiä. Se tietää, että me ollaan tällä hetkellä. Haista vittu. En mä pääse tonne. Ota tonne. Oh. Oh, täällä on huone. Hyvä jumala, jos täällä on joku. Ankala. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ei mennyt tällä kertaa. Siksi haluan ihan äkkiä mennä. Siksi. Mites se on siksi? Mä oon se vähän niinku... Minä ei oo semmonen aivopoliiminen, joka sanoo siksi peli. Halo? Oliko se tämä? Vai oliko se tää? Siksi. Siksi. Ei kun menikö sulla akkuohjaamista vai mitä? Miksi se on vaan tossa? Miksi se ei saa? Ei oo. Siksi. Ja et sitten päätä miten tehdä mitään. Oh my. Siksi tapaan ne. Tapaan ne! Ei. Me otti siksi pois, mun pitää käydä hakemaan. Mä käyn hakemaan siksi. Perkale. Ei minun tyttöystävää ota helpolla. Mitä? Oh my god, mun pitää mennä tänne. Kaverit, mä en oikein tiedä sitä kysymystä, mutta oottais tilannut kanavan? Haha, tapa itsu läski. Halo, ja onko ketään kotona? Oh my god, se on tossa. Kaikessa komeudessaan. Tää et oo kyllä komea. Tai netti.
Tai niinkö, eihän se hyökkää mua, kun se lapset hyökkää. Onko tuo Eili Elena? Ja ei mitään syytä, että nimi olisi Elena, mutta tulee vaan niin, että se nimi olisi Elena. Se tukka näyttää semmoiselta, että se on semmonen vanhaa vähän. Ja Elena, jos katsot tätä videoa, mutta et varmaan katon, niin en mä oikeesti sinua tarkoita tällä. Voi paska. Oh, nyt tulee opea Elena. Aloja. Oh! Onkin rahvi! Ei vittu löytää hassuta. Se on niin pitkä kauan. Ja sitten vaan menen pääkauki. Mies vilistää vaan, että ei tulevaisuudessa leikataan kauan. Et mene. Hello, opettaja. Voinko puhua, mitä tehtiin viikonloppuna? Vitunkin rahvi, miten se? Hän tajunnut, että se oli siinä. I was not alone in a world like this. This looks like little nightmares. Häkkö. Oh! Mene! Ai, tästä mene! Please checkpointti tai joku automaattinen checkpointti, autosave. Oh, nyt tuli tuo silmäikoni. Oh my god, tuo on aika paha tuo ope. Mä menen tästä vaan ohi. Vitsi vauva. Run. Miksi on niin vihainen? Oh. About time, en voi lyödä lasta, mitä tää on. Viimeinen kerta. Haista vittu koska. Oli ihan pakko hakkaa tuo äijä. Ja tää niinku ykkösessä. Mikä tuo ääni on? Oi sehän se päähän tulee tänne. Ei oo ketään. Täällä kaupungissa on kouluja. Mä en halua olla tässä kaupungissa. Tai no mähän ite tulin tänne sillä veneellä siksi tässä. Johon pitää jumala. Ei sano kiinni. Siksi sun on paras olla tällaisen, nimittäin Sami ei tykkää olla yksin enää. Siksi. Tää on vähän niinku DLC:ssä. The Residence, jos ootte kattonut aikaisemmin episodin. Hokeli. Hyvä nainen. Jelena Rauha. Jelena! Ei se sai. Mene! Työnnä sitä ovea. Jelena meni kahvitaukolla. Onks tää taukohuone? Jelena taukohuone. Tää on ihanko DLC:ssä.
Tää on sama homma. Shakkinappula. Eiks tää oo toveri? Torni. Oh hell no ei. Tää saattaa tulla tulemaan aika pitkä video. Okei, me saadaan kuningatar. Eiku onko tuo kuningas? En mä muista. Kuningas istuu tässä shakkilaudalla. Tai kuningatar. Kuningatarhan on se, joka liikkuu aika paljon. Tää on paskin huone koko pelissä. Mä menin taas ohi, hei. Mä en edes huomannut, että tässä oli huone. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Joku tää mun tyyppi. Häh? Jelena, mitä sä teet? Siinä on sellainen. Yes! Miks tossa on kuva ku koira pissii? Ai ku kakkahan tuo. Ovi auki. Tiedättekö, mä oon taas missannut jotain. Härkälä! Mä en avaa Googlea. No, mä oikeesti avaan Googlea. Ei, totta ei voi olla totta, äijä. Joo, munhan piti vaan siirtää tätä. Oisivat voinut tehdä jälkiä tohon maahan, niin mä olisin tiennyt. Alright. Jelena. 6? Ei oo 6. Sinä vielä. Saakele. What? Ei, mä en halua näyttää täältä, ota se helvettiin. Ei kun mun pitää näyttää sieltä. Mä näytän ajan kasvot, silloin saakeli ihan nukutti. Wow. Pidä äijä nyt. Jelenalla ihmeellisiä lapsia. Noniin. Enpäpä nyt tohon tee. Ei putoa mun päälle tuo. Tuo mulle putoo. Ne laulaa. Aika huono laulaa pitää olla. Voi ei. On korkea huone. Ei. Se meni rikki. Se aivo sieltä pitää saada. Jelena, senkin kuomaa. Onko sulla sillä ötököitä? Eikö nuo sammakoita? Mistä pelissä ei vaan progressia tähän? Ei Jelena huomaa, mä tiedän.
Joo, mä tiedän. Tää on sama homma kuin niille chefeille. Mun pitää hyppää. Ei! Että tää on ahdistavaa. Joo, se jahtaa mua, se jahtaa mua. Haa? Älä tule. Täällä vieläkään löytyy siksiä mistään. Mulla on ikävää. Se on Samin tyttöystävä. Mun tyttöystävä. Mä jäin siihen itekin. I'm gonna kill everyone. Mä oon psyko. Vaattiako tappaa kaikki. Eiku et. Saatana. Sisään! Mä heitin sen vasaran saakeli helvettiin. Kuka seuraavaksi? Ei voi olla totta. Mun tyttöystävä siksi. Nyt saatana kootte. Paskia sitten. You ain't talking to my girl. Puti meni. Pysy nyt jumalisen paikallas. Ah! No niin siksi. About time. Oh my god, oot sä okei, hei. Oh. Siksi. Hei. Mun pitää silittää sitä. Mä pelastin sitä, hei. Silloin ihan saakeli hieno kotti Siksille oikeesti. Hieno kampaus siis. Noniin Eita, Siks lähetään kotiin. Ai. Tuohon meni rikki. Ei mene. Mihin seuraavaksi? Onko tää pieno? Homorireferenssi. Saako tästä parkeen? Achievementin. Ei. Onks sai? Let's go! Monotones. Onks tän nimi Mono? Saakeliin suksikenkä Mono. Six. Sami sun nimi on Mono. Mono and Six are in the school of horror. Oi, Six, sinä olet aika loistava ystävä. Hei, ne on ihan parhaita kavereita ja kaveri on niin hyvä. Six, Mono ovat kavereita. Nimittäin heillä on sadetakki ja puu. Okei. Avain. Minne on Six menossa? Äläpä. Vaan se houkuttelee sitä. Ja mä oon sneaky horror, millä ne tapahtuu. Hyvin tehty Six. Me olemme parhaat kaverit. Open door.
Aloki monen on siksi niinku ehkä parhaimmat kaverit. Seks, elä koske siihen poikaan. Mä en voi lyödä sitä, kun sä oot siinä. Perkele, mikä sotilas sinäkin oot. Sä tapoit sen raahin käsiin ja mä tarvitsen joku vasara. Siis sähän oot aika voimakas. Mikään ei voi erottaa meitä. Mono ja siksi. Onko mono edes sana? Niinku muu sana kuin suomeksi. Mä tiedän, että se tarkoittaa niinku mono. Se on sakelin kenkää. Meillä tää sukset. Suksikenkää. Onko tarkoittaakohan se mitään? Jälleen osaa soittaa. Ei oo ketään täällä. No kyllä se jotenkin sai, mutta en tiedä miten, en yhtään. Oot sä heittänyt tuonne ylös siksi? Olet hyvä soittamaan pianoa, Jelena. Heti kun se lopettaa soittamisen, mun pitää varmaan pysähtyä. Okei. Siksi teet työt. Mä voin päästä irti. Okei. Me tehdään hyvää työtä siksi. Ai. Tää on meidän suuri seikkailu siksi. Mene. Oh, se tulee! Mennään! Mun ala. Mennään. Saatana, se tunkee se koko pää. Siksi mä meni oikeesti, vaikka pitää. Se oli siinä, toivottavasti.
Oi, sieltä se pikkuinen sit katsoo ulos. Ja sieltä se pienkuinen monokin tulee. Onko sulla kylmä? Voinko mä halassa? Mä otan sua käestä. Me lähdetään juoksten uuteen maailmaan. Mikä on seuraavaksi? Tässä on pikku lankku. Siksi, jos sä tässä kuolet, mä en tuu hakeen sua tätä alhaalta. Sut kidnappattiin tuolla koulussa, niin... Siksi, tule. Täällä on jonkun pujaama epäinkeltä. Silloin on kylmä. Sillä ei oo takkia, mutta mullapa on. Joo. Pitääkö mun vetää roskista? Äijä. Siksi sillä on kylmä, koska sillä ei oo enää vesitakkia. Mä pitää vetää lisää. Siksi töihin. Tässä ei varmaan tapahdu mitään erikoista. Me päästiin pois koulusta, kaikki hyvin, loppu hyvin. Onko tiellä ketään? Ei näytä olevan. Mennään ainakin random taloon. Oh my god, Six, sun takki! Se olet sinä, Six. Ei. Yes! Se on yksi ja ainut. You never know what you need. Protection from the elements. Yes! Six, sä oot taas. Sä oot Six. Yeah! Ai. Mennään. Me ollaan... Nää on ihan kauhean hyvä peli. Six on taas Six. We got your jacket back. Mutta pitääkö nyt tapahtua? Ootko sä Six ollut täällä, jos sun takki oli tossa? Tehdään niin paremmalta kuin sullakin on nyt takki. Me ollaan parhaille kavereita. Siksi auta. Mennään kotiin. Oiskohan sille se sytkeriä tulla Sixille? Tää näyttää ihan samalta kuin ykkönen, kun se on se takki taas. Hetkonen. Ollaanko me vieläkin koulussa? Ei. Schooled. Best days of our short, terrible life. Äijät sai tässä. Chapter 2 on vedetty läpi. Tykätkää, tilatkaa, laittakaa kello. Vähän kuin live, love little nightmares. Joo. Äijä, me ollaan parhaita kavereita, sä saisit takia takaisin. Yes. Noniin. Tilaa Koukku Bananin kanava. Oikea asenne. Nää seuraavassa videossa, moikka!